Kiitoksia kovasti, arvoisa rehtori, ja kiitos teille kaikille. Kyllä mä voin nyt sellaisen vakavan uhkauksen tehdä, että ette te viimeistä kertaa minua näe. Semmoisena pienenä muistona, tässä on matkaan tällainen muinen lausanen, joka materiaali itse asiassa on yliopiston innovaation myötä kehitetty, eli se on puuta, mutta läpivärjättyä viivaa. Eli vähän parempi kuin toiset lausunnot, niin kuin yliopistommekin. Ja kantakassi mukaan. Kantakassi mukaan. No niin, kiitoksia yliopistolle siitä, että olemme saaneet tulla tänne. Nyt Sauli lähtee kohti Cafe Niinistöä, tuossa Skinnarilahdessa sijaitsevaa. Viivähdetään siellä muutaman minuutin ja sen jälkeen kohti koulua. Kiitoksia kaikille teille tämän tilaisuuden.